Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding-dong. Hyvää päivää. Minun nimeni on Hans Mulkersson ja tänään päivän aiheena on Suutarilan yläasteeseen tutustuminen. Tämä koulu on Helsingin kolmanneksi paskin koulu. Nyt menemme sisään tutustumaan luokkiin. Olemme vihdoin päässeet tänne sisälle. Seisomme tässä Suutarilan yläasteen kirjaston edessä. Tämä kirjasto on täysin hyödytön, koska Suutarilan yläasteen oppilaat eivät osaa lukea. Yritämme nyt päästä tutustumaan opettajaan, kuuluisaan kantarellin Sirrukseen. Hei Sirrus! Moi. Miten menee? Ihan hyvin menee, kiitos, mutta tästä... Ei mitään muttia tarvita, mä ajattelin nyt tulla tutustumaan opettajiin. Ahaa, okei. Mikäs aiheen tunti teillä on menossa? No meillä on nyt tämmönen, puhutaan iso Brittein saarista oikeastaan. No niin. Näin siis Suutarilan yläasteella. Tässä on Sirrus. Nyt päätämme tämän jakson tänne pihalle. Pysykää kanavalla. Jag känner en bort, hon heter Anna, Anna heter hon. Och hon kan banna det så hårt. Hon röjer upp i våran kanal. Jag vill berätta för dig att jag känner en bort. Jag känner en bort, hon heter Anna.